Miksi te olette täällä? Eikö teillä ole parempaa tekemistä? Okei, okay, no siis okei. Okay. Joo, miten vaan. Mä kiitettiin tähän ja... No, kiitos. Mut, okei, okay, mä avaan tän ensimmäisen kierroksen. Eli meidän ensimmäinen osallistuja kuvaa itseään aikuistuneeksi, maailmaa nähneeksi, oppineeksi ja huomaavaiseksi herrasmieheksi. Tervetuloa, herra Bookman, Tihreimäristä. No niin, ja kertoisitteko hieman, että miksi ihmeessä olette päätyneet tänne? Olen jo monia vuosia halunnut itselleni seuralaisen, ja nyt on sen aika. Ja haluaisitteko vielä kertoa alkuperänne hieman tarkemmin? Mistä olette kotoisin? Se on salaista tietoa, sitä ei kerrota. Selvä. Seuraava kilpailija, yllätyksellinen naisten mies, menevä komis. Ei! Reno, ei! Mikäs sinut tänne ajoi? No siis meillä on ollut töissä vähän tylsää ja... No mä ajattelin, että oli parempi vähän niinku etsiä muitakin suhteita kuin työpartneri, että... En avaa sun kiusaus nyt! Jätä kansainväliset käsimerkit näyttämättä. Ja kierroksen viimeinen vastaaja on kirjaimellisesti peto, murhanimoinen, hiljainen. Tervetuloa, Gaara! Voitte myös seistä. Ja kertokaahan, miten päädyitte tänne. Vielä ei oikein. Mitä etinikästä? Ja... Ja... Tämä onnekas naishenkilö, joka tulee kilvoittelemaan, tai joista nämä nuoret herrasmiehet kilvoittelevat. Olet mikä olet. On menevä, huumorintajuinen, rohkea ja itsevarma. Tervetuloa Jeruichi Shino Bleachistä. Haluaisitteko kertoa, miksi päädyitte tänne? No, minulla oli kiireitä ja koska oli soimukirja kurja sana perässä, niin se on aika vaikea, että täytyy muutenkin tälle. Selvä. Olkaa hyvä ja istukaa. Ja... Ei tämmöistä paperia voi kääntää. Lienee aika ensimmäisen kysymyksen. Okei. Minkälaisista naisista pidät? Herra A. Pidän naisista, jotka tuntevat itsensä ja haluavat nähdä kanssani maailmaa. Ja tietenkin itsevarmuus on hyvä juttu. En halua
itään parkuvaa pentua. Tai tutustua sellaisen oppilaani oppilassani on jo riittämin. Herra B on siellä hieman vaikeasti tavoiteltavissa, mutta voi kiitos. No siis, naisissahan todellakin on tärkeä siis luonne sekä tällaista tiettyä hyvää fysiikkaa kuitenkin, koska mulla on semmoinen työ, että siinä tarvitsee vähän, että olisi aika hyvä, että jos pysyy mun perässä, niin se on aika hyvä asia. Ja huumorintajua pitää olla mun kanssa. Ja pitää sietää kaljuja. Pitää sietää hulluja. Entäs herra C? Tiimalasi. Seuraava kysymys. Oletko enemmän kissa vai koirahenkilö? Miksi ihmeessä tuli tälle puolelle? No kissat ovat kyllä mukavia. Ne on suloisia ja ne on semmoisia arvaamattomia toisaalta. Koirat taas on vähän sellaisia, jotka hyppii joka paikka, niin kyllä minä taidan kissoista enemmän tykätä. Ja tämä oli siis herra A. Nyt skippaan herra B:n yli. Herra C. Minulla on kotona märräkoira. No kai tai sitten sultakin pitää kysyä. B. No siis, mun on pakko sanoa, että kissaeläimet, koska mä itsekin olen aika peto. Ei. Kiva. Arvon, neiti, saisimmeko seuraavan kysymyksen? Tällainen huumorintaja sinä vaan. No kun mä äsken niin julmasti skippasin, niin aloitetaan nyt sitten B:stä. Siis mullahan on loistava huumorintaju, koska kaikki nauraa ihan kaikille, mitä mä teen. Mitenkä olisi herra A? Kyllä olen huumorintajuinen, mutta lapselliset vitsit ovat jotain kestä, mutta niin. No, se jää arvoitukseksi. Kuinka huumorintajuinen minä sitten olenkaan? Arvoituksia. Herra C. Ei ole. Pidän sinusta. Ja seuraava kysymys, neiti. Onko sinulla ollut minkäänlaisia suhteita aikaisemmin? Tätä pakkia. Herra C. Ei. Herra B. Mulle sanottiin, että tämä on sallittu kaikenikäisille, joten mä en viitsi tarkkaa lukumäärää eikä niinku yksityiskohtia sanoa, mutta on niitä ollut ja eri pituisia ja erinäköisiä. Ja osa on päättynyt vähän sotkuisemmin kuin toiset, että mutta kyllä lähin suhde varmaan, mikä mulla on työpartneri, mikä on sinänsä hyvän syystä. Kyllä. Herra A. Teinivuosina en oikeastaan seurustellut kenenkään kanssa, eikä ollut kiinnostunut kenestäkään, mutta nyt kun olen teiniästä kasvanut yli, niin haluaisin oikeasti löytää sen, jota rakastan. Eli ei ole ollut aikaisempia suhteita.